Terve. Avataanpa sitten 11. luukku tästä epäonnenkeksi joulukalenterista. Ja tässä on kunnon oikein epäonnen lausahduksia. Ja sitten se suurin epäonni on siinä tietysti, että mä en osaa englantia nämä tekstit on englanniksi, mutta eiköhän siitä yhteisymmärryksessä päästä sitten, kun mä laitan tuohon sen tekstin, mitä tässä lukee, niin saatte sitten suomentaa, jos mä suomennan ihan mettään sen jutun. Sitten on taas tämä vakiopussi ja katsotaan, mitä tänään sitten löytyy. Tässä on hauska. Mä en osaa kauhean hyvin näitä, mutta universe has nothing to say to you today. Eli universumi ei ole sanonut mitään sulle tänään, niin bad luck, huono onne. Silloin se universumi sitten sanoo mulle, että voi voi sentään, mutta tää on semmonen hyvä musta huumorin kalenteri ja noi keksit on kyllä hyviä. Mä syvän niitä sitten aina kuvauksen jälkeen, mutta tää oli sitten tää luukku ja huomenna on sitten, tää oli 11, niin se on huomenna 12, eli vajaa 2 viikkoa joulua ja nyt te laatte sitten siivoja, leipoja, vaihtaa verhoja ja mattoja ja tiedä mitä kaikkea jouluun kuuluu. Mutta ei mitään, niin avataanpa huomenna sitten luukku 12 ja kiitos kun katsoitte, muuta kuin morjens.